Continental-renkaat takaavat turvallisen pidon Kaaran koeajoihin. Minkälaisia asioita kannattaa ottaa huomioon nyt, kun ollaan siinä ajassa, että on liukkaita aamukelejä, liukkaita iltakelejä ja talvirenkaita kannattaa alkaa jo laittaa auton alle? No nythän kannattaa jo alkaa miettiä siitä, että milloin renkaat pitäisi laittaa alle ja onko olosuhteet jo semmoisia, että tarvitaan. Ja jos on kitkarenkaat käytössä, niin suosittelen, että vaihtaisi välittömästi jo kitkarenkaat alle. Mutta myös hyvin tärkeää on se, että tarkistaa, missä kunnossa ne renkaat on, että paljon siinä on kulutuspintaa, että jos me puhutaan turvallisuusasioista, niin kitkarenkaassa me puhutaan, että talvelle niin 5 milli on se turvallisuusraja ja se on helppo tarkistaa 2 euron kolikolla, missä on tämä kiiltävä osuus on 4 milliä, että jos on lähellä sitä, niin kannattaa todella miettiä sitä, vaikka lakikin sanoo, että se on 3 milliä. Ja toinen asia sitten taas on se, että miten vanhat nämä renkaat on, että jos ei itse tiedä, miten vanhat renkaat on, niin silloin ehkä kannattaisi käydä rengasliikkeessä tarkistamassa renkaiden ikä, koska kuitenkin suositellaan, että yli 5 vuotta ei tulisi käyttää renkaita. Silloin alkaa niin kuin pito-ominaisuudet häviämään. Ja sama sitten nastarenkaitekaan, niin pitäisi tarkistaa, missä kunnossa nastat on. Paljon on nastoja, että onko nastat hävinnyt, onko siellä vain joku metallin kappale jäljellä vai onko siinä oikeasti nasta olemassa. Ja tietenkin sitten, että kun lähdetään vaihtamaan niitä renkaita, niin on oikeat laitteet siihen, että auton omahan tunkki ei ole tarkoitettu tämmöiseen sesonkivaihtoon. Se on väliaikaiseen käyttöön ja se ei kestä hirveän monta nostoa ja laskua, niin pitää olla hyvä tunkki. Pihalla, nurmikolla tai hiekkapihalla ei pitäisi nostaa, vaan auto pitäisi, tai alusta pitäisi olla kova. Sitten meillä on alumiinivanteja, vanteita ja peltivanteita ja pitäisi tarkistaa, että on oikeanlaiset pultit ja mutterit, että käytetään oikeita pultteja ja muttereita. Ja tietenkin asia on siinä, että jos ajattelee sitä, että on vähänkin epävarma, mitä pitää tehdä tai missä kunnossa renkaat on, niin unohtaa sen jutun tehdä itse kokonaan siellä räntäsateessa pihalla pimeässä, vaan ottaa yhteyttä rengasliikkeeseen ja varaa sieltä ajan, niin sieltä saa palvelun. Siellä kerrotaan kyllä, missä kunnossa renkaat on ja asennetaan ne sillä tavalla, kun ne kuuluukin se auto asentaa. Continental-renkaat takaavat turvallisen pidon Kaaran koeajoihin.